Tervetuloa seuraamaan Predator Masters kilpakalastusohjelmaa. Ohjelmassahan kalastetaan 3 Suomen yleisintä petokalalajia: ahventa, kuhaa ja haukea. Tänään kalastaa haukea Suomenlahdella Pellingissä, Porvoosaaristossa. Keli on melko aurinkoinen, puolipilvistä luvassa ja aika kova länsituuli myös. Predator Masters-kilpailussa pisteitä jaetaan kaikista 3 kalalajista ja lisäksi niin sanottuja Big Five-pisteitä. Hauen kalastuksessa 5 suurimman hauen yhteispituus ratkaisee. Hauen alamitta on 60 senttimetriä. Pisteitä jaetaan sijoituksen mukaan. Big Five-laskennassa joukkueen pisimmän hauen, pisimmän kuhan ja 3 pisimmän ahvenen yhteispituus koko 3-päiväisen kilpailun aikana ratkaisee Big Five-pisteet. Kun kaikki nämä pisteet lasketaan yhteen, ratkeaa kilpailun voittaja. Ennen kuin aloitetaan, esitellään joukkueet, joita on tänä vuonna 4. Team Lowrance, Antti Kalliosaari ja Pyry Granlund. Team Mercury North Silver, Toni Pohjalainen ja Teemu Hiltunen. Team Garmin, Saku Laaksonen ja Tomi Tikkanen. Sekä Team Ruoto, Kalle Koivusalo ja Janne Huhtanen. Näiden kilpailijoiden kisamenestyksiä ja kalaennätyksiä voit katsoa Kanal Outdoorin Facebookista ja Instagramista. Nyt pistetään kalastuskilpailu käyntiin ja katsotaan, kuka vie haukipäivän voiton. Predator Mastersissa mukana Ruoto, Lowrance, Garmin, North Silver Mercury, Patriot Savage Gear, kalastus.com, kalastuslehti, Karhupirtit, kalastuskanava ja SVK. Finaalipäivän aamu käynnistellään seuraavassa pistetilanteessa. North Silver Mercury on Garminiin nähden aloittavassa 1 pisteen etulyöntiasemasta. Ruoto ja Lowrance ovat heitä jonkin verran jäljessä, mutta mikä vaan on mahdollista, sillä kyseessä ovat Pellingin maineikkaat suurhaukivedet ja toisaalta alueelta löytyy myös kuhia ja ahvenia, joiden avulla voidaan päivittää Big Five-taulukkoa uuteen uskoon. Jännittävä kisatunnelman lisäksi kilpailijat tarjoaa vinkkejä uusimmista kalastustekniikoista ja välinevalinnoista, joiden avulla säkin tulet paremmaksi kalastajaksi. Ja niin saadaan Predator Mastersin finaalipäivä alkuun aamuhämärässä. Luvassa 8 tuntia tiukkaa kalastusta. Ei tule ole helppoa todellakaan tänään, sen voin kertoa. Eilen vesi on dropannut päiväaikana 55 senttiä ja tänään se tippuu noin 25 senttiä. Täällä merellä tolle hauelle tollanen nopeasti ylös alas tekevä vedenpumppaus ei oo kyllä koskaan niinku mitään herkkua. Et sellainen stabiili vedenkorkeus olisi aika kiva. Sitten toi Schulen Siinare tuolla taustalla, niin se tuo oman pikku lisänsä tähän. Me lähdetään sillä. Jack Sadilla. Tämähän on Tai toi Fire Tigerikin näyttää hyvältä. Tää on kova kuhaväri ainakin. Mut katsotaan miten se täällä tänään. Eka paikka. Mielenkiintoinen alue kyllä. Hirmu kivinen kartan mukaan ja tässä vähän etsiä rakkolevää tästä alueelta ja katsotaan missä syvyydessä. Veikkaan, että ne on ihan kalat tuolla 0,5 metrin vedessä kaisikon sisässä, mutta katsotaan miksi se päivä tästä leipää. No niin, tervetuloa tänne Ruodon kyytiin meidän haukipäivään ja finaalipäivään. Tosi nästi tämmönen syksyinen aamu meillä tässä, aurinko vähän paistaa ja pieni tuuli meillä ja pinta vähän rikki, niin mä uskoisin, että me saadaan ihan hyvin haukia tänään. Minkälaiseen paikkaan me ollaan Janne tultu? Joo, eli muut lähti tuossa ainakin vähän enemmän tonne sisäänpäin, niin me lähdettiin ajaa sit vähän ulos. Ei oo kyllä oikein minkäännäköistä etukäteistietoa, kun ei oo ehditty kumpikaan käydä nyt täällä vesillä, mutta katsotaan jos me täältä löydettäis haukia ja jos ne olisi jo tällä aamulla heräillyt tässä näin, niin kohta lähdetään kokeilemaan, kuin meidän käy. Veneet hajaantuvat ympäri Pellingin saaristoa. Garmin ottaa selkeästi pisimmän siirtymän. Tultiin tällaiseen iso sisälahteen, mikä on hirveän matala tuolla. Oletetaan, että tää on haukien talvehtimispaikka ja katsotaan, että onko ne mennyt ihan tonne matalaan, mutta luodataan nyt tätä edustaa ekaksi 3. 4. vettä.
ennen kuin mennään tonne sisään. Mutta aloitetaan tärkeimmästä, otetaan munkkikahvit. Ei jännitetä, jotain rennosti. Kovajokin voi saada yhden munkin, jos on ihan nätissä. Mä en kyllä tähän väliin ota munkkia. Ei oikein lähde. Eikö? Ei. Oisko se ihan kuule Motorolan väri? Vois olla. Mä otin tuolta kanssa motiksen tonne esille. Heitetään oikein motiskuva. Mä lähden vähän tämmöisellä liikenteeseen. Okei. Pitääkö meidän tää kalastaa tästä ihan Kalastetaan kuule. heti? Kyllä. Ihmetellä sen enempää. Motorola. Aloituspaikkana tällainen selän reuna, johon kova myräkkätuuli on painanut useamman päivän. Tähän oletuksena on, että tässä on pikkukalaa painautunut tähän tuulen mukana. Ja pikku väre käy siihen pintaan, niin todennäköisesti siihen on voinut kerätä vähän haukea. Toivon mukaan. Eli jedu. No, se pystyy heittämäänkin vielä. Jotenkin haisee toi kärkikalalla. Niin haisee toi, just toi niinku kulma siinä. Aika nopea satahdissa tää ulkoreuna tästä läpi. Tuhlataan ihan liikaa aikaa. Vähän ainakin tossa semmonen fiilis jäi. Eilen kerkesin pari tuntia käymään vesillä. Kaikki tapahtumat mitä tuli, niin oli kyllä ihan kaisvasta. Tosin ulkoa en kyllä heittänyt, mutta vesi on pumpannut tuossa yön aikana. Tuli rajusti alas ja taas se nousi. Taas laskee päivän aikana. Meillä on tässä tämmönen ulkosaaristossa tai sisäsaaristo ulkoreunoilla oleva vähän sisempi lahtialue. Se on tuommoista 3–3,5 metriä vettä tässä keskustassa. Siinä on jonkun verran vitaa. Ja meillä on tosi hyvä kirkas vesi. Ja mä uskoisin, että me saadaan tästä keskustasta jotain kaloja lyömään. Ja mulla on käytössä nyt tommonen köykänen haukisetti ja mä valitsin vieheeksi tän Westini Motorola-värisen Bultiisi. Tää on ollut tosi toimiva kirkkaimmissa vesissä. Sitten mulla on ruuvattu tonne mahaan painonasto, joka pitää tän kumin pystyasennossa, jolloin mä voin koukuttaa tän tonne selkää, jolloin mä pystyn uittamaan tuossa vidan päällä ja seassa sitä niin, että ei jää koukut niin herkästi kiinni. Joo, Kalle tuossa laittokin ton sädin päähän, niin mä ajattelin lähteä nyt alkuun kokeilemaan jerkillä. Ja mulla on täällä tosiaan toi Rapala hakujerkki tämmöisessä vähän tummemmassa sävyssä, mutta kuitenkin vähän kirkasta kylkeä, niin välkkyy tuolla kirkkaassa vedessä ja katsotaan, jos se hauki tuolta lähtisi nousee vidan joukosta ja hakisi sen suuhunsa. Edes tässä kun mennyt ongiskellaan, niin meillä ei ole varaa jäädä asuun. Ei oo. Meidän pitää nopeasti vaan saada kontaktia ja sit valikoida niitten mukaan sitä vähän paikkaa, mistä kalastella. Joo, että onko se täällä syvemmässä vai onko se ihan matalassa? Nopeasti vaan, jos ei tämmönen paikka anna, niin mennään vaan sisempään nopeet. Joo, matalaa. Etsitään paikkoja, mistä päästään kalastaan ihan kusimatalas. Joskus tuli HK Openissa 120 hauki veneen viereen sillä, että siinä metrin vitapuska tuli vieheessä kiinni. Ensimmäinen on Jerkkiinkö se otti? Joo. Päivä avauskala, 68 senttiä. Kiivipusteri. Sitten takaisin. Ai että nyt tuntuu siltä, että PGA vaan peli. Nyt oli kala. Kato. Huolellisella uittamisella Pyry onnistuu loppujen lopuksi tartuttamaan ensimmäisen hauen. Onks ihan vähän parempi? No ei oo.
Mutta avauskala. Hei! Kala on auki. Avauskala mitalle. Hyvä. Irti. Ei oo kovin. Tosi varovainen otti. Niin, ihan sellainen, kävi vähän naukkaamassa siinä niinku. Meillä on tässä ollut 3 tärppiä aikaisemmin jo sädeissä tässä. Mutta tosi varovaisia. Tää oli nyt ensimmäinen, mikä jäi kiinni. Gobi Shady haukivärissä. Ruoto Special. Yhdellä tuollaisella pikku Savage Stingerillä rigattuna selkää ja 10 gramman paino vatsaan, niin pystyy uittaa todella hitaasti tuossa kasvuston joukossa. Tosi pönäkkä. Aika pulleen näköinen kala. Pikku pellinkiläinen. Selkää löytyy ja tosi hyväkuntoinen kala. 70. Seuraavaksi tällainen 115 senttiä. Tän mallista kalaa, niin ai että. Mä sain viime yönä sellaisen. Pitäisikö mennä tämän ison kiven täältä oikealta puolelta? Joo. Tuohan kivan näköisiä pusseja tuolta. Garmin vaihtaa Lahden keskiosan kampaamisen kaislikkojen sisäpussien täsmäkalastukseen. Tuo on vähän niinku kusimatala. Häh? Se on niin sanottu kusimatala. Oh. Tuolla on ihan pyörteet oikein. No vielä uudestaan. Ja siinä takana. Nyt on kyllä niin pieni, ettei mahu kato mittalla ollenkaan. Oli kyllä todella pieni. 40 senttiä. Joo. Mut hei, aktiivinen kala kumminkin. Joo. Tässä taustalla kalastaa nyt Team Louran, sitä kipproi Pyry Granlund. Pyryhän on kalastusopas, joka keskittyy pääsääntöisesti merikalastukseen ja nämä Pellingin-vedet on nimenomaan Pyryn kotivesiä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että pääseekö paikallistuntemus oikeuksiinsa ja nouseeko Lourans tästä vielä piikkipaikalle. Pirun kätevä toi Savage Triple S Stingeri. Hyvin pieni koukku jää tohon, mutta tässä tulee etuna se, että kun toi koukun profiili, tai toi shadin profiili peittää kokonaan ton koukun tuolta takaa, niin tälleen matalas vidassa sitä pystyy uittaa tosi herkästi ja hitaasti, mutta niin kuin äsken näitte, niin kyllä siinä silti kala tarttuu kivasti. Siis tosta ensimmäisen paikan jälkeen, niin se oli tollainen vähän syvempi penkkareuna, niin nyt kokeillaan sitten ihan tälleen kaislan sisältä, niin kuin tässä näkyy, täällä on tällaisia hienoja polveilevia taskuja, niin kokeillaan näistä taskuista nyt, että jos se kala olisi täällä taskuissa edes pikkasen aktiivisempaa kuin tuossa syvemmän kaislan edessä, koska siinä se oli aika tosi nihkeällä purulle, että siinä selkeästi oli kaloja, mutta ei saatu vaan niitä ottamaan. Niin. Kato. Äijä tempas siitä. Heti kun otti kahvat, tai kun muovikahvas pois, niin saman tien. Komea jetsa. Mitataan. No, on sekin sen 70 luokassa vähän vajaa. No niin. Sain kala. No. Siis muoveissa oli paha karma. Kannattaa siis ottaa ne aina pois ennen kuin lähtee kalaa. Tää on vähän isompi kuin sulla. Onko? Ei voi olla isompi kuin mun. On. Ei juman kautta, se on isompi. Ja heittämällä. 73. 3 senttiä. Tätä pulskaa pellinkilästä. Pure mun selkää. Noin. Siitä. Saatiin pää auki mullekin. Patriot Jacksonilla. Se on hyvä. Vaikka ei osaa silleen sen kummosemmin näköjään kalastaa, niin sillä saa. Pistetään takas uimaan. Ja kasvamaan. Moro. Oi perkele. Vähän varovaiset toksuun. Joo, mä vaan tässä just selkeästi isompaan vieheeseen. Tuossa on muutama varovainen töksy tullut noihin luonnollisiin pieniin vieheisiin. Tosi varovaisia kaloja, ihan pieniä tärppejä. Katsotaan, josko selkeästi isompia värikkäämpi viehe saisi siellä parempia reaktioita aikaan, niin pistetään tosta toi papasädi päähän ja välissä milkysmelt. Laitetaan se päähän ja nyt on kala. Jätellä kala heti. Ei taida olla kyllä. No. Katsotaan onkohan mittakala.
Se 60 senttiä ei ole hirmu iso. No se on kyllä ihan totta. Se voi ehkä. Ehkä just olla. Säkällä. Hakujärkissä on hyvä, että jos tulee noita varovaisia tärppejä, niin toikin näyttää olevan ihan sieltä takakoukusta kiinni. Siinä on se irtoava rigi. Niin. Eli tässä hakussa on tämmönen rigi, joka lähtee tosta järkistä irti, niin se pitää kaloja kyllä hyvin kiinni. Jos vaikka vähän varovaisesti ottaisikin ja jäisi vähän huulen pieleen, niin pysyy kyllä ihan nätisti kiinni. Tuoks mä pedon Joo, sinne? kastellaan toi mittalauta valmiiksi, niin ei tule kalan limapinnalle vaurioita. Ja tuleeko se tuohon sillä pystyssä? Peli auki. Just näin. Tämmönen hyvinkin hieno ulkosaariston hauki, kun on niin jo, vaikka on pieni, niin näkee, että on vähän pienipäinen, mutta kroppaa löytyy kuitenkin ihan kivasti. Ehkä siitä kasvaa vielä iso hauki. Kyllä vaan, lasketaan takas kasvaan. Tämähän on kyllä niin kuin älyttömän mukava jerkki uittaa, koska tämähän ui ihan käytännössä jo suoralla kelauksellakin jo ihan nätisti, mutta saa helposti tulemaan terävämpiä sivuliukuja, joko jos lyödään hieman vavakärjellä siitä alas, niin saadaan se uimaan puolelta toiselle. Tai sitten jos meillä on esimerkiksi vähän pidempi vapa käytössä ja vähän nopeampi välitteinen kela, niin esimerkiksi kelalla saadaan hyvinkin sitä samanlaista uittoa siihen ja voidaan tehdä vavalla huomattavasti pienempää liikettä. Joo, mulla on toi kaptainollien papasädi tässä käytössä ja se on varsinkin kun noita isompia haukia onkin, niin osoittautunut varsin hyväksi, että siinä on tosi leveä profiili, kun kala katsoo sitä alhaalta ylöspäin, että se näkyy tuolla, vaikka kalastaa sitten järvellä tai merellä, niin pääosin hauki saalistaa kattoen ylöspäin, niin antaa tosi korkea profiili ja mulla on siinä 3/0 kolmiharakoukkua mahassa rikattuna ja hitaaseen uittoon, niin monesti se kala, varsinkin isot kalat, niin ei ole hirveitä hötkyilijöitä, niin ne mieluummin ottaa sen, mikä kulkee mahdollisimman hitaasti ja on mahdollisimman iso. Mutta sitten mä ainakin itse tykkään tehdä kelalla pieniä semmosia nopeita uittoja sinne sekaan, jolloin se kala saa selkeän ärsykkeen siitä, että se olisi menossa karkuun. Niin sieltä saa sitten välillä tärppejä just siihen, että selkeästi tekee kelalla nopeamman liikkeen. On vähän pieni siirtymä taas, tämmönen pikku lahdenpohjukka, kirkas vesi tästä. Tämä on tämmönen puolen tunnin setti tähän näin ja sitten vaihdetaan kokonaan aluetta. Sopivasti on pinta rikki tässä ja aurinko nousee, valon määrä vähän rupeaa kasvaan. Kyllä tässä haukia varmasti on. Ne varmaan offsetilla kannattaa heittää ne kaikki ihan heijat sisään, joo. Teemu ja Toni alkavat harkita muiden tiimien tapaan siirtymistä kaislikoiden sisäpussien kalastamiseen. He siirtyvät toiselle alueelle, jossa uuden strategian mukainen kalastus onnistuu. Sellaistahan se on vähän tällaisena päivänä, kun ei oikein ole tuttuja alueita ja muuta, niin joutuu käymään aika ison kavalkaadinkin läpi. Että Tonihan saa nyt tuossa järkillä yhden kalaa, että antaisiko se vähän osviittaa siitä kuitenkin. Nyt tultiin tällaisen todella laajan kaislikon keskellä aukeavia tällaisia pieniä spotteihin. Katsotaan, jos ne on täällä ihan matalassa, tuolla noin 100 × 100 metriä alue, missä ei ole kaislaa, siellä on pikkasen enemmän tilaa heitellä, kun mennään katsomaan, mitä meille siellä käy. Molski tuossa matkalla. Joo. Täällä taustalla kalastaa Garminin tiimi ja Garminin tiimissä mukana Tomi Tikkanen, joka oli pari vuotta sitten voittamassa Pike Mastersia. Ja Tomin tausta nimenomaan täältä perinteisestä merihauen kalastuksesta ja nämä on varmasti Tomille tuttuja paikkoja, missä tällä hetkellä on. Garminin strategia on selkeästi ollut se, että he tulee kalastaa tällaista sameata vettä. Tämä on iso sisälahti, tosi rikkonainen, täällä on paljon kalapaikkaa ja tähän aikaan vuodesta täällä varmasti löytyy myös isoja kaloja. Garmin tiimissä myös Saku Laaksonen ja pääsääntöisesti Saku kalastaa järvillä. Ja Saku on ehkä Suomen tunnetuin tämmöinen kalastuselektroniikan käyttäjä. Eli Sakun vene on viimeisen päälle viritetty täsmäkalastukseen. Kalastuskilpailussa tosiaan pelkkä elektroniikan käyttäminen ei riitä, vaan täytyy olla selkeä visio, missä ne isot kalat on ja millä ne saadaan ottamaan. Ja tässä Saku on ihan äärettömän hyvä. Hän on pärjännyt kaikissa nykyisissä kalastuskilpailuissa, missä kalastaa haukea, eli tosi hyvin.
Mainittakoon vielä, että molemmat Garminin tiimin jäsenet on voittanut Suomen suurimman hauenkalastuskilpailu Hauki Openin eri tiimeissä eri vuosina. Eli nyt on todellista hauenkalastustaitoa tässä veneessä. Tuolla on hauki. Saku ei malta olla tiirailematta luotainta. Garmin Liven perspektiivenäkymästä on iso hyöty, kun tutkitaan, onko matalissa lahden keskiosissa kalaa. Tuossa on hauki. Tässä näkyy hauki ja tuossa on hauki. Mä näytän keuliksella ja nyt se on tossa 3 metriä ihan edessä. Kyllä tässä kaloja. Tää olosuhde ei vaan ole ihan mikään ykköspyssy. Nyt on ollut hyvin tyypillistä tässä merellä, että on ollut sellainen vajaa tunnin syöntipiikki tuossa päivällä. Ja sitten vähän rauhoittunut, mutta sitten pitäisi olla tietenkin siellä samaan aikaan siinä paikassa, missä on kaloja sitten vielä. Niin. Aurinko paistaa ja vesi tällä alueella on tosi kirkasta, niin Pyry ja Antti on mennyt selkeästi kalastaa tuollaista varjon puolesta rantaa, mistä ne aktiiviset kalat tällä hetkellä löytyy. Se ei tosiaan vaadi, kun se yhden nurkan löytää vähän sellaista koskematonta kalaa, niin vaikka se nyt aralla onkin, niin kyllä sieltä yleensä ne, mitkä ei ole hetkeä saanut nenilleen, niin saa kyllä ottamaan. Ei nyt, mutta nyki kuitenkin. Haukinarina toimii näköjään aina. Haukinarina on tyypillinen sellainen, että kun sydämestään tarkoittaa, että kala ei iske, niin just sillä hetkellä se sitten tulee ja iskee. Noniin. Tässä on katsottu noin kahva. Tästä voi nostaa ja katsoa. Ollaan. On se varmaan yli 60. Oh. Sä oot Turasäsenkaan, niin mä otan kala. Joo. No se 67. Isompi altas vailla, mutta ollaan kiitollisia siitä, mitä nytkin ollaan jo saatu. Bye bye. On se hurja. Västi. On se hurja veh. Päivän paras. Hyvä. Se aika pitkän matkaa tuolta seuras. Heti Kaisla alussa 2 metriä olin kelannut hiljaa. Pikku pusu siihen. Sen jälkeen varmaan 10 metriä ihan rauhallisesti, kunnes se sitten löi ihan kunnolla kiinni. 78 senttiä virtaviivasta pellinkiläistä. Selkeästi havaittavissa, että Lourans on lähtenyt kalastaa pieniä kaloja alkuun, eli saisi kortin täyteen. Se sai just 4. kalan 78 senttisen hauen ja näyttää selkeästi siltä, että Pyryn paikallistuntemus toimii. Heitetään tässä sen takia, koska tämä on tällainen laajempi lahti, jossa on kasvustoa keskellä ja sitten hyvää kaislanmätästä tuossa reunassa. Ja tämä on sellainen paikka, mikä pitää kalaa niin kuin melkein läpi vuoden sisällä ja tämä on sen verran laaja. Niin tälleen varsinkin kun syönti on vähän heikompaa, niin kannattaa enemmän yleensä kalastaa sellaista paikkaa, missä olet varma, että on kalaa. Ja tästä mä oon kyllä varma, että on kalaa ja se me ollaan nyt nähtykin. Että ollaan saatu kontakteja ylöskin asti. Tässä takana kalastaa North Silver Mercury. Toni Pohjalaisen tiimikaverina on siellä Teemu Hiltunen. Teemu Hiltunen on kotoisin Kuopiosta ja on alueensa tunnetumpia kalassoppaita. Teemu on raudellut ja ahvenen ja kuhan jigikalastaja, niin kuin edellisissä jaksoissa nähtiin. Lähdetään katsoa, mitä Teemu tykkää tästä merikalastuksesta. Kyllä mä oon merelläkin käynyt kalassa, että oon osallistunut tuohon, silloin aikoina oli Lund Predator-kisaan, niin sinne kerran ja Tammisaaressakin on muutamia päiviä heittänyt siellä haukea ja sitten on ihan Ahvenanmaallakin käynyt mertsaria heittämässä, mutta kyllä se aika pienissä roolissa on, että tänne on aina mukava, kun pääsee ison veden äärelle. North Silver Mercury kokeilee tiivistä kaislikoista kalastamista. Siiman päässä offset-koukuilla varustettuja vieheitä. Offset-koukku on suuri yksihaarainen koukku, jonka avulla voidaan kalastaa vesikasvillisuuden verhoamissa paikoissa. Nauhalle. Noniin. Pieni kurkku. Pieni jo. Perukkeesta kyytiin vaan. Siinä ja siinä. Hyvin on syönyt. 60.
60. Sellainen ihan kaislikon sisästä otti. Hyvin oli kyllä offsetti suussa. Lasketaan tää takaisin varovasti. No, sinne lähti. Melkein ehdin heittääkin. Me ruodelta teetettiin omat noi haukirigit ja tässä on PKK laatokoukku ja GTR 41 kiloinen vaijeri ja nää on kyllä erittäin terveet koukut. Tartuttaa kyllä tosi herkästi kun ne tosta jää ja tästä löytyy 3 kokoa tällä hetkellä ja 4. koko on tulon päällä, että siinä on erinomainen riki esimerkiksi tohon meidän Bull-tiisiin ja myös tuohon esimerkiksi Pixet Junioriin. Ei muuta kuin lasketaan kala hetkeksi tuohon haaviin ja viedään tuonne mittauspisteelle. Nätti pikku hauki ja Westini Bull-tiisiin. Paksu selkäinen kaveri. Joo, meillä on nyt sinänsä otollinen olosuhde tässä tämmöisenkin paikan kalastukseen, missä me nyt ollaan. Et meillä ei ole kuin tommonen just metri vettä tällä hetkellä, kun vesi on noin 30 senttiä, vähän reilu plussan puolella. Et normaalisti, jos vesi olisi vaikka 50 tai 20 senttiä miinuksella, niin tässä ei olisi kuin semmoinen 40 senttiä vettä, 30 senttiä vettä, jolloin täällä ei juurikaan pystyisi kalastaa. Niin monesti tämmöiset paikat, just takapussukat, kerää kalaa, just kun vesi lähtee pikkusen nousee. Ja meilläkin näkee, että tuolta tulee semmonen pieni puronpätkä tulee tuolta lahenperästä läpitte, niin se muodostaa tähän vielä lisävirtausta. Ui! Kävikö siellä taas löydy? Juu, tossa. Oh! Iso kala. Voisi pudota tosta äsken. Just näin, se oli jo. Siis tää on ihan just tätä, mitä mä oon olettanut, että siis vaikeeta. Ja nyt kun näki niinku ton aamun tossa, että millaisella tökkijällä ne oli siinä, niin mä en kyllä yhtään olettanut, että siihen aamuun se iso kala saattaisi olla aktiivinen, vaan mä uskon, että se isompi kala voisi olla tässä päivällä, tai jos me saadaan sitä kumpupilveä jossain vaiheessa, niin se voisi olla parempi. Mutta onneksi meillä on tuulta mukana. Se on kaikista tärkein hauenkalastaja elementti sinänsä täällä merellä. Mulla on käytössä tässä Savitskiarin setti SG4 Vapa. 7,1 jalkaa, 40-80 grammaa. Power Game nimellä kulkee. Siinä on kyljessä sävyyn oleva tommonen Savagen SG8 250 koko luokan hyrräkela. Tulee nyt ensi vuodesta kauppoihin. Naruna mulla on tässä haukihommassa nyt on 025 klimaksi. Pystyy pikkusen repiä tuolta kaislasta pois sitä. Niin kuin nyt ollaan nähty, että siinä aina välillä toi uisti lentää. Ja sit siellä on lopussa vielä Savage valmis fluoroperuke. Siinä on mittaa ihan hyvin ja paksuutta semmoisen millin verran. Tässä on silleen, että molemmat luottaa vissiin settiin, että ihan sattumalta ei ole puhuttu entuudestaan kummosemmin, mutta sattuu olemaan samat setit mulla ja Pyryllä molemmilla käytössä. Et siellä on täysin sama setti. En tiedä, onko samat siimapaksuudetkin. Tää on jotain 025. Niin, no meillä on täysin samat setit sitten osunut käteen. Tää on aika kiva tällainen kevyt neppailusetti, mutta siis kyllähän mä täällä keväälläkin yhden 114 se spinnerbaitin kanssa pyöräyttelin. Kyllä tää toimii varmasti spinnereille hyvin. Tänne nyt pössy spinneriä vielä täällä heittää, mutta kiva heittää noita pienempiä kumeja. Täällä on paljon haukia, koko ajan näkyy perspektiivissä haukia ja uija. Äsken seurasta tuli veneen vieressä 780. Nyt kun vaan keksittäisiin se koodi, millä me ruvetaan saamaan niitä ylös. Paljon havaintoja. Niin. Ihan koko ajan näkyy tossa kaloja. Tuo on hyvä kala. Todella hyvä kala. Siellä. Keskilinjassa, näetkö tuo?
Ihan 4.15. Heitä sinne ihan suoraan. Seis. Stoppaukseen tuli aivan sillä vaan ui päin. Älä. Juu, siis mä stoppasin tohon, niin mä näin, kun se hauki tuli vaan ja niinku tönäs kuonolla tätä. Sit kun se tulee kohta se syöntipiikki, niin... Juu. Mutta olisi tässä mukava niitä saada jo vähän ennen sitäkin. Millään jaksaisi odottaa sitä hetkeä. Mutta nyt tässä on kaloja. Et sit, kun siis tässä on todella paljon kalaa. Nyt vaan malttia, vieheen vaihtoa malttia. Tuo on todella hyviä. 2 kalaa näkyy tuolla. Nää lähtee vaan meneen nää kalakko niille heittää. Siirrytäänkö? Odotetaan, että tulee pilvet. Ja siltapäiväksi pilvistyvää. Rupesko se sitten syömään paremmin? Tää on nyt sitä. Valintoja. Möllötelläänkö vai lähdetäänkö? Metriluokan kala tossa meitä kiusailee. Ei se ota. Mut liikkuu kumminkin koko aika, että se on aktiivinen. Kato. Ota hetki. Oi, kato. Komeeta. Nätti hauki. Tosi siisti värinen. Selässäkin tommoset salamaraidat ja tosi siisti kuntoinen hauki. Löyttiin selkeästi paikka, missä on aktiivista kalaa. Että ei muuta kuin uutta heittoa vaan. Saadaan täältä kumihavaksesta nämä koukut pyöräytettyä auki. Aika näppärästi, vaikka näytti maalta solmulta. Niin kovia kokenut Baltic-paikka. Tällä on ennenkin jokunen hauki saatu ja silti vielä pysyy kasassa. Meillä on nyt tässä löytynyt kaloja ihan kivasti, tapahtumia, tärppejä tuossa välissä ja samaten tuossa keskustassa oli ja kolme kalaa nyt saatu ja ilmeisesti tuossa voi olla, että täytyy vähän kanssa just pienentää ja pistää vähän väriä lisää, mitä tuossa Kallellakin nyt on toi pienempi Baltic-paikki. Ja itsekin äsken heitin tätä vähän isompaa headlight herringin ja kyllä siinäkin kävi lyömässä, mutta aika varovaisesti, että ilmeisesti vähän kaipaa väriä tällä hetkellä noihin uistimiin, niin taidan itsekin tuossa vaihtaa tämmöisen vähän isomman Baltic-paikin, mutta samoissa väreissä kuin Kallella tuossa, niin katsotaan, onko se väri vai koko, mikä nyt on se juttu. Että. Vähän vaihdettiin aluetta, vartin siirtymä ja on samea, mutta ei ole mikään liian samea vesi, että kirkas päivä, niin oli ihan hyväkin toi pieni sameus. Toi veden korkeus varmaan ihan hirveästi vaikuta tähän. Tää on aika syvyyssuunnassa pitkä tää alue tässä, että se vaan vaihtaa tässä pikkusen aluetta, mutta ei se kala varmasti hylkää tätä. Että kyllä tässä joltain kulmalta löytyy kyllä, että tähän nyt ei syväkän vesi ei tule ihan lähelle. Tämä on aika pitkään tämmöistä matalaa, että tästä se varmaan vähän vaihtaa paikkaa, mutta löydettävissä on kyllä. Joku kala sieltä otti, ei ole mikään iso, mutta on se varmaan mittakala. Irti! Tää on tää offsetin hienous, niin kyllä se jonkun aikaa kerkisi olla kiinni, mutta joo, siinä ei ole vielä edes lisää koukkua. Niin. Ei oo. Mä kokeilen kerran vielä kepillä jäätä. Sitten mä vaan vaihan pois. Ei mikään jäätävä kala ollut toi, mutta olisi ollut varmaan mittakala. Mulla on tossa noita lisäkoukullisiakin. Isolle hauelle tulee kyllä käytettyä välillä matalilla järvillä offsetti. Kyllä se, silloin kun se vetää sen kunnolla luukkuun se koko vieheen, silloin se pysyy. Mutta nyt on ollut vähän... Se on vähän raakan kokoinen koukku tuohon. Töitä saa kyllä tehdä nytten kyllä niiden kalojen eteen. En tiedä mitä tässä keksii. Otetaan haavi. Oiskohan se just. Just. On se vähän pidempi kuin seli. Niin. Aika hyvä
koko vertaus, että okei, taidaan olla 60 senttiä ja otti tuohon 35 senttiseen kumiin. 58 senttinen hauki otti siihen 35 senttiseen kumiin. Silloin ison kalan elkeet, niin eiköhän siinä joku päivä viety iso pötkä. Kattokaa. Kyllä se vaan oli. Äijä oikees. Pitäisikö ottaa haavi? No, kai se ehkä se 60 on just. Säkkiin. Mä laitan tän valmiiksi, niin vedä se sinne. Se on siellä. On se se. On se. Patrioti haavilla. Haukihaavilla. XXX-sarjan haukihaavilla. XXX. Se on ihan hauen näköinen, mutta ihan pikkasen pieni. Onko mitallinen? Tää se just olla 60 senttiä. Onko se mitallinen kala vai ei? Vähän se on kyllä hilkuilla mennään. 61 senttiä. Janne. No niin. Kala otti tohon, tällä kertaa tohon vähän isompaa vesti, niin puultiin sinne Baltic Pike väriin. Tää on se sama väri, millä Kalle tossa sai, mutta Kalle veti sillä pienemmällä koolla tossa aikaisempia kaloja. Mut näyttää toi isompikin pelaavan, niin jatketaan sillä ainakin hetki vielä. Syöntihaluja on. Tarjoaks kahvia? Tarjolla kahvia. Otatko muki? Otatko munkin? Välikahvit on nautittu, jokohan olisi aika avauskalalle. Alkaa muuten tulemaan pikkuisen kiire. Meinasin sanoa, että on kaloja nyt. Ja kala tekee poikaa. Ei se ihan 8 minuuttia, mutta kala kumminkin. Lippis! Hyvä tiki. Lippis tuli. Saanko mä jatkaa ropsimista? No. Tikkanen etsii viiltosuojahanskoja. Hän tietää kokemuksesta, että niitä kannattaa käyttää. Pari vuotta sitten kisassa hauen puraisu aiheutti sairaalareissun. Autossa olisi ollut viiltohanskoja noin 100 kappaletta. Tässä on 81. 81. Hyvä tikki. Ei enää puuttuu 4. Tällaisia myttyy sitä sit tulee. Näet sit yritetään selviä. Eskutarallaa. Siitä se lähti. Siitä se nyt lähti. Saku ja Tomi varmasti käyttää myös elektroniikkaa kalastaessaan näitä alueita, niin lähdetään kuuntelemaan, miten sitä voi hyödyntää täällä. Sakulla on keulakoneessa tuo live-anturi perspektiive tilassa käännetty näin poikittain, että se näyttää, onko 155 astetta. Tuossa näkyy se viukko. 135. Paljon? 135. 135 on se. Näyttää näin viuhkomaisesti ja tälleen se vesipatsas. Ja tässä me nähdään, äsken nähtiin noita haukia tuolla pohjassa ja yritettiin heittää niitä. Katsotaan, tää toimii tässä. Nyt me ollaan, mitä tässä on vettä, 1,5 metriä vajaa. Perspellä ei oikeastaan mitään väliä paljonko vettä on. Se vaan vaihtuu se käyttö, niin kuin tarkoitus ja tyyli syvyyden muuttuessa. Ja ruodon veneessä pidellään nättejä kaloja, jotka saatiin tuplatärpistä. Loistava ruoto. Otetaan se matalempaa lahen perukkaa ja Janne oltiin jo kääntymässä pois, kun ei tullut kaloja eka ja Janne sai kalan ja se jäi sitten irrottelee ja mä heittelin sen samalla ja otettiin sitä 81 ja 84 senttiset hauet ja tosi hyvä parannus meille korttiin. Saadaan muutama 60 senttinen pois. Kyllä. 40 senttiä tuli niin, että heilahti. Just näin. Jännä nähdä tuossa tauolla sitten, että mitä sieltä on kaloja tullut, koska puolet porukasta lähti tonne ihan eri suuntaan tonne itäänpäin, mihin me lähdettiin. Ja yksi vene taisi jäädä siihen, tai ainakin lähti vähän niin kuin meidän kanssa samoihin suuntiin, mutta sitten hävisi jonnekin, niin miten on kala siellä syönyt, että oliko ihan virhe lähteä tänne vai olisiko itsekin pitänyt painua sinne
idän puolelle. Niin. Me laitetaan spinnerpeitti, koska meillä on kokeiltu tänään spinnerpeittiä. Ja kun toi Pyry heitti mikä sä laitoit? Mä laitan tämmösen Dapussin. Näytä. Valkopinkki. Hyvä väri. Et olisi voinut parempaa väriä valita. Me ollaan nyt kokeiltu tossa tosiaan kumia ja Pyry on koittanut vähän jerkkiä ja ei nyt oikein ole mikään ihan hirveä popsiminen päällä, niin katsotaan, jos tollasella saataisiin tuolta, vaikka tuolta puskan juuresta herätettyä joku katsomaan. Saataisiin seurioita tai jotain tapahtumaa. Vähän parempi. Tulee siitä, että... Mä voin oikein tuolta sitä ottaa. Siellähän se lepäilee. Se on 77 senttiä. Taas tuli tästä samasta pienestä alueesta meillä uusi hauki. 77 senttiä ja se otti taas siihen Sevro Yellow Pertsi väriin. Se on ollut kyllä kovaa kamaa tässä näin. Tosi pitkään stoppiin keulakonetta just siirtelin siinä, niin samaan aikaan kävi lyömässä. Nyt on hyvä. Aavi. Ei nyt hyvää ole, mutta on se kuitenkin korttikalainen hyvä. Noniin. Se oli just sovittu ennen ruokailua. Tilauksesta. Aika hyvä. Tästä otetaan kortti täyteen. Jes, tuntuupa hyvältä. Siis yhden heito kerkesin heittää sillä pienellä järkillä, sillä tietyllä värillä. Ja sit tuli vaan sellainen olo, että nyt vaatii vähän isompaa ja pikkusen upotusta. Ja eka heitto tuolla pusterjärkki on ihan perus tollanen vihreä. Vähän niinku kesäväri, mutta ei se sitä kato. Nätti kala. 86. Yes. On kyllä laiha kalaa, mutta sentit ratkaisee ja ei tässä mitään. Se oli kuitenkin tarvittiin tollanen kala edes. Ei mitään. Jatketaan tätä tekemistä loppuun asti ja toivotaan, että muilla on vaikeet. Mennään tohon Tyyneen lounaan. Joo. Tässä on hyvä tällainen keskustakalapaikka. Tässä näkyy 5 tossa. Kaikki nämä vaaleet, mitä täällä on vitaa. Tossa näkyy pystyssä. Sama asia tossa 2D:ssä ja down imageissa. Niin nähdään, että tässä on paljon veneen oikealla puolella vitaa. Vasemmalla puolella vähän vähemmän. Eli kala-alue sijaitsee tästä meidän veneen oikealta puolelta. Ja kohta lähdetään lipua tuolta tuulen mukana tuolta ylhäältä alaspäin tätä keskustaa. Ja yleensä tällaisessa keskustassa varsinkin, niin ne isommat hauet voi vaan niin just tässä. Ja lämmit vettä. Paljon pitää laittaa? Jos me ei saada tänään metristä... Jäi vähän vielä vajaaksi. Tiedätkö, että jos me ei saada tänään metristä, me ollaan auttamatta viimeisiä niin kuin koko skabas. Eikä olla. No ollaan, koska Big Fiveista me ei saada, tiedätkö, niin kuin, näillä muilla on metriset Big Fives. Finaalipäivän ensimmäinen osuus on nyt saatu päätökseen. Kisa on käyty 4 tuntia. Parhaiten kalaa on tähän mennessä saanut Ruodon tiimi. Seuraavaksi me järjestetään ryhmäpuhelu, jolloin joukkueet kuulee toisensa tulokset. Team Karmin. Suurin kala. 81 senttiä. Ei bonuskaloja ja yhteismitta 81 senttiä. Tässä on Team Ruoto. Meillä on isoin kala 84 senttiä. Yhteismittana 406. Ja ei bonuskaloja. Komiaa. Ja Team Lawrence 361 yhteispituus ja pisin kala 78 senttiä. Eikä mitään muita bonareita. North Silver Mercury, paras kala 86 senttiä ja yhteispituus 351. Pelliköläiset hauet on helppoja. Hyvä, jes, moi. No paineita, eli me ollaan, ketä vastaan me nyt tänään kisataan, North Silveria vastaan, niin 2 kalan päässä. Joo, ei meidän kannata lähteä välttämättä hirveällä riskillä heittää mitään ihan semmosia yhden kalan paikkoja, yhden ison kalan paikkoja, että noista määräpaikoista kumminkin parannella sitä korttia. Karminilla on kumminkin se 81 pohjalla, niin ne kyllä äkkiä yhdestä paikasta ottaa meidät kiinni.
Ei tarvitse aina tulla vaan merelle ja heittää ekaa kaislaa ja saada isoja haukia. Ei se katsotaan aina, mitä toi säänmuutos nyt tohon teki. Nyt tuli pilveä tähän näin. Mitä se lupas, ja ollaan itse asiassa vähän yllättyneet, että se pilvituuli oli niin kirkas keli ja näin. Niin, mulla ainakin toiveet nousee niin kuin huomattavasti, että me voidaan iltapäivästä vielä löytääkin jotain. Toivon mukaan ihan hyviä kaloja. Ja otetaan tähän loppuun vielä yhteenveto päivän tuloksista. Pysykää linjoilla. Ruoto 406, Lowrance 361, North Silver Mercury 351 ja Garmin 81. Ennakko-odotusten mukaisesti Ruoto on tukevasti piikkipaikalla. Joukkueet tietävät toistensa tulokset ja voivat näin tehdä iltapäivälle aivan uuden strategian. Jäämme jännityksellä odottamaan, nähdäänkö joku joukkueista parantelemassa iltapäivällä Big Five-tuloksia ahvenen ja kuhan osalta. Kilpailu jatkuu taas viikon päästä, milloin selvii, kuka vie Predator Mastersin voiton. Jos innostut itse kilpakalastamisesta, niin käy katsoa pikemasters.fi. Sieltä löytyy vuoden 2022 kaikille avoimet kalastuskilpailut. Tervetuloa mukaan!